Hyvää huomenta. Tuollainen on ilmestynyt tuohon, mutta ei haittaa. Mä oon tänään menossa mainoskuvauksiin. Mä en tiedä tässä vaiheessa saanko vielä kertoa siitä sen enempää, mutta se selviää pian, koska mä oon just menossa sinne. Me lataan bussikorttia eka ja käyn hakee jostain mulle jotkut ihan basic korvakorut, koska mulla ei oo niin kuin mitään, niin haluan jotkut kivat, pienet basicit. Tervetuloa tähän päivään. Tämä päivä on startannut erittäin kivasti, koska tänään oli dieetin alin paino ja painohan näytti tänään 57,4 ja lähtöpaino 7 viikkoa sitten oli 62,4. Asiat on tehty oikein. Hyvää huomenta, nyt on perjantai, mä alan just tekee ruokia seuraavan 2 päivän, eli tämän päivän perjantain ja huomisen lauantain ruuat. Ruuissahan mulla on nää perusnormijutut, mitä mulla on aina, niinku kananjauhelihaa ja tollaista, mutta nyt mä laitan tähän lisäksi vähän tuoretta porkkanaa, sitten mulla on kukkakaalia ja paprikaa. Sitten mä laitan tuolta sipulia ja valkosipulia. Katon vielä mitä pakkasessa on ja maustan oikein kunnolla. Nyt mä haluan oikein laittaa aikaa tähän ruoan laittoon. Nyt sä tartuit mua käteen. Hei. Miks tää ei pysy tässä? Nyt pysyy. Tuolla näkyykö? Ei. Yksi purkki näkyy. Ruoat on valmiit. Mä söin jo 1 annoksen. Ihan basic kanariisi. Pitää päästä tuolipalon ääntä. Mä menen vieläkin niillä 50 grammasilla hiilareilla. Mutta tossa viime sunnuntaina. Nyt siis on perjantai, mutta viime sunnuntaina mulla oli tankkaus. Ja mulla oli erittäin kiva tankkaus, koska no varmasti se on kiva sen takia myös koska kroppa toimii niin super hyvin ja treenit kulkee erittäin hyvin, niin mä sain periaatteessa niinku vapaat kädet, et syön niin paljon kuin vaan jaksat. Et tankkauspäivinä mulla on nyt ollut 2 jouluaattona ja sitten nyt viime sunnuntai. Mut sit mulla on ollut välissä jotain, niinku, että on nostettu perusruokiin vähän hiilareita, mutta niinku tankkauksia on ollut 2 tämän 7 viikon aikana. Ja molemmissa on ollut se, että syö niin paljon kuin vaan lähtee. Eli olen syönyt kuin pieni possu niinä päivinä. Kävin sushibuffassa, söin 2 sellaista jättivuorta. Sitä ruokaa vaan meni alas ja oli se kyllä hyvää. Mä kysyinkin teiltä Instagramissa, että help me, missä on Helsingin parhaat korvapuustit. Mutta kävin sitten hakemassa mun korvapuustin Café Esplanaden. Sieltä hain sen ja maistui oikein hyvältä. Sitten mä söin jotain niinku basic safkaa, mutta söin sitä vaan niinku sitten enemmän. Ja viime videossa kun mä puhuin siitä, että mitä mä syön ja näytin vähän näin, niin ne on mun treenipäivien ruokia. Elikkä torstaina ja sunnuntaina mä syön sitten niinku lepopäivän mukaan, niin siellä mulla on lohta ja omenaa ja tollaista, mitä mulla ei ole treenipäivisin. Siinä oli tankkaus ja mulla on tänään, tai mä menen tuohon voimalaitokselle treenaamaan. Siellä on Johanna, mun valmentaja, kattoo mun kunnon, eli kuntotsekkiin tänään. Saa nähdä, että saako taas kohta tankata jo uudestaan, koska paino siis menee erittäin hyvään suuntaan ja fiilis, kuten huomaatte, mä oon tosi energinen. Mulla on ollut 1 päivä
yksi lauantai mä muistan, mä olin vähän väsynyt, mutta se johtui siitä, että mulla on ollut pitkä päivä. Ja silloin saattaa ihan kuka vaan olla väsynyt. Et se on ihan elämää se. Nyt mä keitin itselleni kahvia, mä menen hakee sen. Ja multa kysellään, että juoks mä teetä ja kahvia ja nokkoa ja tällaista, niin kyllä juon. Myös dietillä. Ja hei, yksi juttu. Mä haen mun kahvin, mä sanon siitä sitten. Erittäin tärkeä asia. Joo, siis nythän tää video tulee huomenna lauantaina mun kanavalle. Ja ensi viikon maanantaina 14.1. starttaa taas mun valmennus nimeltä Hero Student. Toivottavasti lähet mukaan, ja jos sua kiinnostaa tämä, niin löydätte linkin tuolta description boxista below. Ja jos te ette jostain syystä löydä sitä sieltä, niin varmasti löydätte, mutta mun Instagram-biosta löytyy se myös. Treenit ja ruokavalio pohjautuu hyvin pitkälti siihen, miten itse syön ja treenaan. Ja näillä mä oon nähnyt tosi hyvää tulosta. On tosi energinen, onnellinen, ja siihen kuuluu Facebook-ryhmät, missä mä oon sitten teitä vähän coachailemassa ja enemmänkin apuna, että jos teillä on mitä vaan kysymyksiä hyvinvoinnista, treenaamisesta, niin kysykää, mä vastaan. Mä oon erittäin nopea vastaaja myös. Ensi viikon maanantaina startataan. Toivottavasti lähdet mukaan. Ja kisabiksuista vielä sen verran. Mulla ei ole ne vielä fyysisesti täällä kotona. Mä voisin tänään kysyä Johannalta muutenkin, että missä ne liikkuu tällä hetkellä. Ne on siis tilattu Venäjältä. Ne tulee sieltä. Ja heti kun mä saan ne, ja on vähän ihastellut itse niitä eka, niin sit mä näytän ne teille täällä kanavalla. Ja se on ihan varma juttu, että mä näytän ne kyllä ennen kisoja. Tältä mä näytän, että tämä on mun niin kuin onnellisuustila. Mä olin siis just treenaamassa, mä en kuvannut tällä kertaa mitään, enkä oikeastaan eilenkään. Eilen mulla oli se lenkki, me käytiin isän kanssa juoksemassa ja me käytiin Uunisaaressa. Siellä missä mä kuvasin tän viime Q&A:n. Me oltiin illalla siellä, niin totta kai siellä oli ihan pimeätä, kun se on merellä ja se on saari. Niin siellä me mentiin niinku laitureita pitkin ja vesi oli ihan musta ja se oli vaan tosi siisti kokemus juosta siellä. Mut joo, tosiaan olin nyt salilla, vedin olkapäätreenin plus hiitin ja näin mun valmentajan. Olin siinä kuntotsekissä, katsottiin vähän, että mikä meininki ja jaksaminen ja tällainen. Ja kuntohan näytti niin hyvältä, että saa taas tankata sunnuntaina sushia ja pullaa ja sitten perussafkoista laitettiin vielä hiilarit korkeammalle. Eli syödään paljon. Ja toinen asia, ehkä niin kuin yksi dietin siisteimmistä jutuista on noin biksut. Me saatiin niistä kuva. Ne on valmiit. Nyt mä vaan ootan, että mä saan ne itse näin käteen ja voin näyttää ne teille. Mut ne on valmiit. Ne on niin hienot, siis mä en kestä. Nyt mä pyydän teitä kommentoimaan tonne alas, että mitä te haluatte nähdä näillä videoilla, kohti kilpailua sarjan videoilla. Ja muutenkin, onko teillä toiveita, laittakaa tonne ja laittakaa hei peukku ylös, jos te haluatte tietää, mitkä on mun lepopäivän ruuat. Ja jos teitä kiinnostaa toi mun sunnuntain tankkaus, niin laittakaa peukku ylös, niin mä kuvailen niitä teille ja kerron niistä aiheista lisää. Toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Haipatkaa ja subscribeatkaa, niin me nähdään taas pian. Mä alan nyt editoimaan ja menen sitten nukkumaan. Hauskaa päivää tai hyvää yötä tai aamua. Mikä se ikinä onkaan siellä sulla. Ciao ciao!